Erittäin mukavaa päivää vaan sinulle, arvoisa katselija ja kuuntelija siellä kotona tai polkupyörän selässä tai missä nyt oletkaan autoa ajamassa. Tänään meillä luennon aiheena on ABO-veriryhmäjärjestelmä. Ja tähän järjestelmään risteytysasioissa törmää tuon tuostakin. Risteytystehtävissä lohdullisinta on se, että riittää kun osaa ratkaista tehtävät. Me kuitenkin hiukan katselemme tässä myöskin näiden alleeleiden fenotyyppisiä vaikutuksia laajemminkin kuin pelkästään ihan sen puhtaan veriryhmän kannalta. Mutta tsekataan näitä pikaisesti. ABO-veriryhmäjärjestelmä perustuu siihen, että meidän punasolujemme pinnalla on tai ei ole tiettyjä sellaisia glykoproteiineja, eli sokeroituja proteiineja, joita kutsutaan A- ja B-glykoproteiineiksi. Tällä on kolme alleelia markkinoilla, ja niiden merkintätavat ovat nyt sitten ihan olennaisesti juuri näille pyhitetyt. On tapana, että tällainen veriryhmäalleeli, joka tuottaa glykoproteiini A-ta tuonne punasolujen pinnalle, merkitään iso I, iso A. Samaten on olemassa glykoproteiini B-alleeli, joka tuottaa punasolujen pinnalle glykoproteiini B-tä. Ja sitten on tällainen pikku I-alleeli, joka ei tuota punasolun pinnalle minkäänlaista glykoproteiinia. Mä laitan tänne nyt ihan vain näin näkyviin, että jaha, tämän alleelin vaikutus on, että se tuottaa glykoproteiini A-ta, tuo alleeli tuottaa glykoproteiini B-tä ja pikku i ei tuota mitään, vaan tuloksena on tilanne, jossa ei ole glykoproteiineja siellä pinnalla. Nämä oikeastaan ne kaikkein tärkeimmät alleelivaikutukset, jotka näihin liittyy, mutta näiden lisäksi nämä glykoproteiinialleelit tuottavat myöskin tuonne vereen ikään kuin etukäteen tai oikeastaan tavallaan jossain mielessä turhan päiten tietyt vasta-aineet. Tämä glykoproteiini A-geeni tai alleeli varustaa veren vasta-aineella, joka on glykoproteiini B-hen kiinnittymiskykyinen. Samaten tämä glykoproteiini B tuottaa sellaista vasta-ainetta, joka on kiinnittymiskykyinen tuohon A-glykoproteiiniin. Ja sitten tämä pikku I-alleeli, se puolestaan tuottaa sekä anti A-ta että anti B-tä. Molemmat vasta-aineet lasattaa sinne veren plasmaan eli verinesteeseen. No näillä alleeleilla näitä ABO-veriryhmäjärjestelmä ilmiöitä on mahdollista ymmärtää. Ja muista, että ne pitää merkitä nimenomaan tuollaisilla alleelimerkinnöillä. No kun nuo ovat alleelimerkintöjä, niin seuraavaksi on tietenkin paikallaan katsoa, että mitkä ne ovat oikein ne geno- ja fenotyyppivaihtoehdot, ja kurkataanpa nyt pikaisesti sitten niitä. Tässä emme nyt ratkaise mitään tehtävää, vaan ikään kuin pohjustamme sitä, miten periaatteessa mikä tahansa veriryhmätehtävä pitäisi ratkaista. No jokainen meistä, niin vielä eräs asia, joka liittyy näihin kolmeen alleeliin, ja se asia on dominanssisuhteet. Laitanpa sen tähän näkyviin. Nimittäin näillä kolmella alleelilla on seuraavanlaiset dominanssisuhteet. Nämä isolla kirjaimella varustetut alleelit ovat yhteisvallitsevia. Kumpikin vaikuttaa ihan täpöillä. Sen sijaan tuo pikku i-alleeli on resessiivinen. Näihin molempiin nähden. Ja nyt kun mietimme sitten näitä geno- ja fenotyyppivaihtoehtoja, niin täällä näistä kolmesta alleelista syntyviä yhdistelmiä on sitten kokonainen joukko.
Ja jos lähdetään vaikka liikkeelle siitä, että meillä on veriryhmiä ikään kuin nyt tällaisina fenotyyppeinä. Ja niille veriryhmille haetaan sitten mahdollisia genotyyppejä. Niin veriryhmä A saadaan aikaiseksi siten, että yksilö on saanut molemmilta vanhemmiltaan tämän A-alleelin. Tai sitten niin, että tuon IA-alleelin kaverina onkin pikku I-alleeli. Samalla tavalla, jos ajattelemme veriryhmää B, niin tietenkin yksilö, jolla on kahtena kappaleena tuo B-veriryhmä-alleeli, on itse veriryhmältään B, ja jälleen tällainen heterozygootti on veriryhmä B. Tiedät varmaankin, että osa ihmisistä edustaa veriryhmää AB. Ja tällaisella yksilöllä on heterozygoottinen genotyyppi näiden IA-IB-alleelien osalta. Ja sitten tuo neljäs veriryhmävaihtoehto, eli niin sanottu nollaveri, se syntyy silloin, kun yksilö saa tuon resessiivisen alleelin pikku i molemmilta vanhemmiltaan. Ja jos ajatellaan nyt näitä veriryhmiä niin kuin fenotyyppisesti, että minkälaisia nämä sitten oikein on tollain ihan solutasolla, niin täällä A-veriryhmäläisillä on punasolujen ulkopinnalla glykoproteiinia A. Näillä B-veriryhmäläisillä on glykoproteiinia B. AB-veriryhmäläisillä on näitä kumpaakin glykoproteiinia. Ja näiltä nollaveriryhmäläisiltä glykoproteiinit puuttuvat. No, nyt siellä veriplasmassa eli verinesteessä sitten myöskin fenotyyppisenä vaikutuksena esiintyy niitä vasta-aineita. Ja mä ihan näin suusanallisesti tuon tässä nyt vaan julki, että A-veriryhmäläisillä on myöskin anti-B-vasta-ainetta. B-veriryhmäläisillä on anti-A-vasta-ainetta. Näiltä A-B-yksilöiltä molemmat vasta-aineet puuttuu, koska muuten ne sakkauttaisivat ihan iki oman verensä, ja se nyt olisi niin kuin melkoinen tollainen hankaluus. Tulisi Maria Puuroa. Ja sitten taas näillä nollaveriryhmän edustajilla on ne molemmat vasta-aineet. Koska niillä ei ole kumpaakaan glykoproteiinia punasolujen pinnalla, mihin niin kuin ne vasta-aineet voisivat tarttua. Tämän kaltainen on tämä veriryhmien geno- ja fenotyyppiasetelma. Ja kirjasta ehkä kannattaa sitten tarkemmin katsella vielä nämä äsken mainitut asiat. Mutta tehtävien ratkaisun kannalta, niin tämä, ikään kuin tämä tämmöinen perusgenetiikka tässä on se kaikkein tärkein asia. Syntyy neljä eri veriryhmää olevia lapsia. Päättele vanhempien genotyypit. Panna oikein huutomerkki, että päättele nyt vimmatusti. Veriryhmätehtävien ratkaiseminen aloitetaan aina, ihan niin kuin muidenkin tehtävien, sillä, että pannaan näkyviin alleelimerkinnät. Täytyy osoittaa tehtävän korjaajalle, että osaat tämän homman. Ja nyt täällä on tämä A-alleeli, ja mä laitan tähän nyt sen fenotyyppiseksi vaikutukseksi. Pannaan siihen nyt se, että se on se toi glykoproteiini. A. Ja tuon vaikutus on glykoproteiini B, niin kuin totesimme, ja sitten tämän pikku I-allelin vaikutus on se, että ei glykoproteiinia. Tämä on hyvä sinne laittaa. Seuraavaksi on merkittävä näkyviin dominanssisuhteet. Laitan sen tähän, dominanssis. Ja nyt täytyy aina tehtävän korjaajalle osoittaa, että jaha, sinä tiedät, että nämä alleelit A ja B ovat keskenään tasaväkisiä ja ne kumpikin dominoi tuota pikku i-alleelia. Tämän alleeli
merkintä ja dominanssisuhde ruljanssin jälkeen. Sitten merkkaat näkyviin genotyyppivaihtoehdot. Taulu kiiltää nyt hetken aikaa, mutta so not. Genotyyppi ja sitten nuo fenotyyppivaihtoehdot tänne olisi hyvä laittaa näkyviin. Ja tässä usein kannattaa lähteä siitä, että panee tänne vasemmalle puolelle fenotyypit, eli veriryhmä A, veriryhmä B, veriryhmä AB ja veriryhmä 0. Ja sitten vaan sinne, että jahan näistä alleleista saadaan yhdistelmät kullekin veriryhmälle. Nämä on nyt ne samat, mitkä äsken käytiin lävitse. Jos taulu kiiltää liikaa, niin voit siihen tuudittautua. Demonstroin vain sitä, että miten tämä homma etenee. Tuolla veriryhmät, täällä niille sopivat genotyypit. Ja nyt sitten voidaan pysähtyä ikään kuin vasta tämän tehtävän äärelle. Ja nyt aivojen käyttö tässä vaiheessa sitten enää ei ole kiellettyä. Tämä alku täytyy tehdä aina tällainen mekaanisesti, jotta se ikään kuin se vastaamisetiketti menee oikein. Mutta nyt ruvetaan miettimään, että ahaa, syntyy 4 eri veriryhmää olevia lapsia. Päättele vanhempien genotyypit. No jos niitä kerran syntyy 4, niin yksi niistä 4 on resessiivinen homozygootti pikku i, pikku i. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kummallakin vanhemmalla täytyy olla jemmassa tuo pikku i alle, eli omassa genotyypissään. Ja jos niitä on kerran 4 eri jälkeläistyyppiä, niin yksi niistä on myös tällainen AB-jälkeläinen. Ja näinhän me saamme siitä kätevästi selville, että nämä vanhemmat, jotka tässä niin syvästi toisiaan rakastavat, että tuottavat jopa jälkeläisiä maailmaan, edustavat näitä 2 genotyyppiä. Ne ovat heterozygoottisia A-veriryhmän ja B-veriryhmän edustajia. Ja kun nuo sitten mätkitään tänne risteytystaulukkoon, niin siellähän syntyy tuolta vanhemmalta näitä 2 sukupuolisolutyyppiä, tältä vanhemmalta näitä 2 sukupuolisolutyyppiä, ja jälkeläisiksi tulee täällä sitten todellakin 4 erilaista jälkeläistä. Tuolla nurkassa on tuo nollaveri, tuossa on A-veriryhmä, tuolla B-veriryhmä ja täällä AB-veriryhmä. Loppuun pannaan vastaus. Katsotaan, mitä siellä oikein kysyttiin. Päättele vanhempien genotyypit. Tähän pannaan vaan, että genotyypit ovat IA pikku i ja IB pikku i. Helppoa, kun sen osaa. Veriryhmätehtävinä sinun kannattaa ehdottomasti harjoitella tuolla meidän monohybriditehtävä kansiossa olevat kaikki veriryhmätehtävät. Tee jälleen niin, että ensin luet mallivastauksen ja sen jälkeen yrität sitten itse omin voimin toistaa sen omaan vihkoon tekemällä. No tässä tehtävä 12 veriryhmät. Jos lapsen veriryhmä on AB ja äidin A, mitkä ovat isän mahdolliset genotyypit? Ja lähdetään jälleen tehtävää ratkaisemaan alleelimerkinnöin. Olen tänne merkinnyt, että huomaa, että veriryhmä alleelien merkitsemissä käytetään alleelimerkinnän runkona i-kirjainta. Ja nyt kun en oikein tuota yläindeksiä osaa täällä tietokoneella tehdä, niin ne ovat minulla nyt näin. A-veriryhmä alleeli, B-veriryhmä ja 0-veriryhmä alleeli. Seuraavaksi aina merkitsette sinne näkyviin, että ahaa, näiden dominanssisuhteet ovat hieman jänskät. Siinä näkyy, että A- ja B-veriryhmä alleeli ovat yhtä vahvat ja tuo pikku i on sitten näihin nähden resessiivinen. Seuraavaksi pannaan näkyviin geno- ja fenotyyppivaihtoehdot. Ja fenotyyppeinä täällä riittää ihan hienosti nuo veriryhmät. Tässä ne ovat mahdolliset genotyypit. Mä olen ne tähän merkinnyt sitten tällä tavalla. Vähän toisin kuin tuossa taululla, mutta lopputulos on kuitenkin ihan sama. Ja nyt on vuorossa palata katsomaan, mitä tehtävässä kysyttiin. Jos lapsen veriryhmä on AB,
ja äidin A, mitkä ovat isän mahdolliset genotyypit. No nyt vaihtoehtoja on aivan kaamalla kaupalla. Äiti voi olla genotyypiltään dominoiva homozygootti tai sitten heterozygoottinen. Ja vastaavasti myös isä, niin voi olla peräti kolmea eri laatua. Kaikista näistä yhdistelmistä voisi syntyä sitten lapselle veriryhmäksi AB. Se riittää, kun isällä nyt ylipäänsä on edes yhteen kertaan tuo B-alleeli tuolla jemmassa. Ja tämä on nyt sen verran iso homma, että sen ratkaisemiseen me emme tässä ryhdy. Mutta jos tällainen tehtävä tulisi, niin siinä olisi sinulle sitten kyllä sarkaa. Voithan siellä kotona kokeilla.